Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Olin juuri aikeessani menemässä eilen nukkumaan, kun katsoin kännykkääni ihan normaalisti ja selasin sieltä, että joo, tämä maailma on tapahtunut. Sitten mä kuitenkin seurannut näitä leffaryhmiä, missä meikäläinen on mukana niin Facebookissa. Mä katsoin, että kes tämä on? Ja sitten mä olin silleen, että what is this? What is this? Ja no, tässä kyseisessä videossa Ryan Reynolds istuu sohvalla kertoakseen siitä, että kuinka hyvin pahoillaan hän oli siitä, että hän ei päässyt D23 tekemään mitään erikoista. Siinä sitten videon yhteydessä hän kertoo, että jotain kuitenkin pitää sen Deadpoolin suhteen. Ja sitten yhdessä vaiheessa hän sanoi, että ei ole mitään, siis ei ole yhtään mitään, mitä voisi tehdä. Samaan aikaan kun mä nähty kuvaa, missä hänellä on Deadpoolin asu kakkosesta päällä, missä se on vähän mustunut, mustunut versio siitä. Ja samalla hän kaataa hänen nimikko Giniänsä Deadpool-kuppiin ja sun muuta, you know, inside things, kunnes sitten Hugh Jackman kävelee taustalla. Ja Ryan Reynolds kysyy ihan vaan, että mitenkä olisiko valmista olemaan taas Wolverine. Hugh Jackman vastaa, että joo, mikä ettei. Ja siinä vaiheessa Ryan Reynoldsin kohtistuu kamera ja hän vetää kulmakarvat ylös ja taustalla rupeaa soimaan Whitney Houstonin I Will Always Love You. Mä olen silleen, että oh boy, this has to be a troll. Mut ei, siihen vaan tulee sitten tulee coming ja sitten I love this Hugh. Mä olen silleen, että oh my god, bro. Ja sitten tulee logo, missä on Deadpoolin kasvot, ja sitten I was like, damn boy, nice, very nice. Okei, meikäläisen historia, okei, puhutaan toisesta videosta nopeasti. Elikkä ne kuitenkin laittoi vielä toisen videon, missä sitten Ryan Reynolds ja Hugh Jackman istuu samalla sohvalla kertoakseen, mistä leffa voi kertoa, kunnes sitten rupeaa soimaan tämä God damn, mikä muuten rupeaa soimaan? Oliko just tämä George Michaelin kappale, vai mikä rupeaa soimaan? Tai kun mä taas tosiaan taas itsekään muista, mikä kappale se olikaan, mutta kertoo sitä ja sitten ei selviä, mikä se sitten on, mutta whatever. Mutta tässä on oikeasti hyvä esimerkki siitä, miten nykyään on hienovaraista markkinoida mitään, mikä tulee niin kuin käytännössä katsoen pitkän aikaan kuitenkaan. Ja normaalisti tämmöiset teaserit oikeastaan niin kuin on just sitä, mitä niin kuin ihmiset oikeasti vaan ei nykypäivänä ymmärrä, että teaseri tarkoittaa kiusottelua. Eli tiisataan jollakin trailerin pätkällä tai pienellä pätkän materiaalia, että mitä sieltä on tulossa. Kuten kaikki tietää, kun pieni Marianneta tuli, tämä tuorein elokuva, heti oltiin jyrätty elokuva saman tien, koska leffa ei tullut teattereihinkaan. No okei, mä tiedän sen mukana Melissa McCarthy ja sun muuta, mutta it could be good. Mutta on kuitenkin, meillä on tullut tosissaan ennenkin näitä tämmöisiä teaser-trailereita, mikä niinku oikeasti on vaan niinku tämmöisiä eikä hetkellisiä nosteita tai jotkut on vaan silleen, että doesn't look any good at all, I'm not gonna see the movie at all in theaters or anywhere else. Mutta tämä on kuitenkin siitä mielessä hyvä esimerkki Ryan Reynoldsilta, joka tosissaan on muodostunut itselleen tämän Deadpool-identiteetin myöskin muutenkin elokuvien kohdalla, koska valitettavaa vaikka sitä, vaikka mä tykkäsinkin Red Noticeista ja mä tykkäsin muun muassa Free Guysta, niin ehkä mä kuitenkin Free Guysta paljon paremmin. Huomaa, miten oikeasti kuitenkin Ryan Reynoldsissa on edelleen sitä Deadpool-ismia mukana näissä rooleissa, mitä hän näyttelee.
Tosin Freikaisessa on vähän, niin kuin, vähän eri tavalla kerrottu, koska se on kuitenkin tämmöinen, tämä hahmo on niin tämmöinen AI, jolla on oikeasti tämmöinen niin sanottu tekoäly, joka niin kuin käytännössä katsoo, tota, AI on tämmöinen, joka niin kuin, on tämmöinen, tota, joka niin kuin tuntee asioita ja tota, pystyy niin kuin, käytännössä katsoo niin kuin, olemaan vähän erilaisempi tämmöinen NPC tämmöisessä pelimaailmassa. Ja Red Notice on käytännössä katsoen vähän niin kuin tämmöinen Netflixin niin kuin viritelmä yrittää tehdä tämmöistä uutta action-franchisea, mikä tosissaan on kuitenkin yritetään tehdä taas myös tällä Greyman elokuvasarjalla. Mutta tota, mun mielestä kuitenkaan mä en halua, että Netflix kuitenkaan lähtee kuitenkaan tämmöiselle tielle kuitenkaan, että mä itse kyllä odotan Enola Holmes 2, koska oikeastaan ensimmäinen Enola Holmes oli tosi hyvin tehty. Ja jos ja kun oikeasti Knives Outin jatko-osa tulee tehdä tota, Netflixiin, niin mä niin toivon, että tästä sarjasta, tästäkin hahmosta, eli Benoit Blancista voisi oikeasti saada paljon irti hahmona, ja Daniel Craig voisi pikkuhiljaa oikeasti pyyhkiä pöliä pois niin kuin, tota, noin James Bondien suhteen, niin kuin James Bondin elokuvien kohdille, koska nimittäin nyt on vähän niin kuin oikeasti pakko niin kuin vähän karistaa pois tätä James Bond-ismia häneltäkin tulevissa rooleissaan. Ja, mutta sitten kun kyseessä kuitenkin on Deadpool, ensimmäinen elokuva oli mulle hieno kokemus teatterissa ja mä oon nähnyt telefon varmaan aika vähiten. Samalla tavalla myöskin kakkosen kohdalla, koska mä ajattelin katsoa sitä tämän yön aikana, eli tämän Marvelin elokuvan jälkeen. Mutta tota, tämä on niin nerokas markkinakikko video oikeastaan mun mielestä, koska tota, tämä tulee niinku oikeasti ihan niinku out of nowhere kuitenkin. Ja se, että kun kuitenkin tota, kahden ensimmäisen tota, Deadpool-elokuvan ohjeena on toiminut muun muassa Tim Miller ja David Leitch, joissa tosissaan David Leitch on tosissaan vähän kääntynyt tekemään vähän niin kuin X-painotteisempia leffoja, kuten myös hänen parinsa David Stahelski. Ja Tim Miller tosissaan ei päätynyt mukaan tähän kakkos Deadpoolin, koska Creative Differences jne. Ja hän teki sitten tämän umpisurkan Terminatorin jatko-osa, mikä oli aivan tarpeeton, mutta so what. Kuitenkin hän jatkoi tekemistä kuitenkin David Fincherin kanssa tässä Love, Death and Robots-sarjassa, mikä löytyy Netflixin kautta. Mä en ole vielä itse katsonut kolmatta kautta kunnollisesti. Mä oon nähnyt vaan ykkös- ja kakkoskauden hyviä lyhäreitä. Muun muassa kakkoskaudella löytyi suomalaista väriä. Anyway, mutta kuitenkin Deadpool tosissaan on jo tosissaan saavumassa tota MCU:hun niin sanotusti, mutta yksi mielenkiintoinen juttu, mikä mä oikeastaan niin kuin itsekin havaitsin ja mä veikkaan, jos tämä on mahdollisesti luettavissa netin kautta, niin mä ajattelin lukea tämän Deadpool Kills Marvel Franchise, vai Marvel Heroes, joku semmoinen näin, The Marvel Universe, koska Coy John Rowe, joka pysyy mukana näissä Reed Richardsin kanavan niin näissä tietyissä videoissa, niin hän teki hyvän havainnon, mikä voisi olla mahdollinen tarina tälle Deadpoolin tulemiselle MCUlla. Ja mä voin sanoa, että se kuulostaa enemmän järkevämmältä kuin mikä tahansa Buddy Cop tai Road Trip-elokuva, koska tota, periaatteessa se, että kun Hugh Jackman oikeasti nyt palaa takaisin tähän rooliin, minkä tosissaan hän jätti jo vuonna 2017 Loganin jälkeen, niin heitä kysyttiin, niin kuin, että kuka voisi olla se seuraava niin kuin mahdollinen niin kuin Wolverine kautta Logan tähän maailmaan. Ja nyt on muun muassa tullut netissä vastaan tämmöisiä niin sanottuja väitelmiä tai huhuja tai tämmöisiä insider-juttuja, missä kerrotaan, että muun muassa Kyklopi olisi tulossa muun muassa johtamaan nyt sitten tätä X-Men-ryhmittymää, eli mikä voisi tarkoittaa käytännössä sitä, että mahdollisuutta ei ole enää saada tota, muun muassa Wolverinekaan mukaan porukkaan. Tosin 2025 nämä oikeudet X-Men-hahmoihin vapautuu siinä mielessä, että tähän päivään mennessä ei voi käästätä uusia X-Men-kasvoja, saatikka tota, niin, näitä vanhoja näyttelijöitä, koska kuitenkin niille pysyy se leima siihen asti, kun tämä sopimus kattaa. Näin mä sen on käsittänyt. Ja
näin mä sitten, kun tämä Deadpool ilmestyy 2024, onko se nyt syyskuun 9, onko syyskuun 6 päivä, koska nimittäin jos joku näkee tosissaan nämä, näissä promossa näkee se 9.6.2024 tämän merkinnän, niin se tosissaan pitää kääntää se 9.6 toisen suuntaan niin kuin suomalaisitaan, koska sitten voidaan huomata, että aijaa, että se ei olekaan niin kuitenkaan niin äkkiä kuitenkaan tulossa. Koichenro teki tosissaan videon tähän vaiheeseen liittyen, löytyy hänen kanavalta, tai tästä Real Rejectsin kanavalta löytyy, missä hän ehdottaa, että Deadpool ja Wolverine tosissaan käytännössä katsoen pyrkii eroon tästä Foxin Marvel-elokuvien hahmoista. Eli luultavasti saadaan kameoitu muun muassa Nicolas Cageltä, Edward Nortonilta ja muun muassa ehkä mahdollisesti myöskin Ben Affleckilta sun muilta, ketkä on ollut mukana näissä Foxin näissä omistamissa näissä supersankarin villityksissä, mitä aikoinaan tehtiin. Tuskin kuitenkaan ehkä Jennifer Garner ei päässyt mukaan, koska muistaakseni se ei tainnut olla se Elektra, ei tainnut muistaakseni olla Foxin studion ohjelma enää tai tuottama enää. Mulla on sellainen muistikuva, että taisi näin olla, koska mä katsoin sen Elektra, kun se katsoin muutama kuukausi sitten, mä sanoin, että where's the Fox logo? Ja muutenkin varmaan tässä kuitenkin päästään kokeilemaan, ja tässä voi olla jotakin muutakin tähän taustalle, kun ne sitten varmaan leffa loppuu sitten siihen, missä niin Deadpool pääsee MCU-maailmaan, mutta kuitenkin Hugh Jackman niin käytännössä katsoen niin sitten jää vähän niin kuin varmaan sinne Foxin maailmaan sitten vähän niin kuin jotakin tekemään nähtävästi ei voi tietää, koska mä en usko, tämä on mun sanoma kuitenkaan, mä en usko siihen, että Hugh Jackmanin Wolverine tulee olemaan osa MCUta. Mä en usko tähän näin, koska sen verran kuitenkin pitää huomioida kuitenkin se, että tämä on ollut pitkäaikainen hahmo, tämä on ollut vuodesta 2000-luvulta asti oikeasti tämä hahmo niin kuin mukana näissä kinkereissä, aina Loganin asti, ja tämä on yksi pitkäaikaisempia rooleja, niin kuin mitä on tehty supersankarielokuvien niin kuin saakassa. Tämä Wolverinen rooli. Ja kun mietitään vaikka tyyli kuitenkin, että Robert Downey Jr. aloitti 2008 Tony Starkina ensimmäisessä Iron Man-leffassa ja päätti sitten niin kuin, Iron Man ajaa tuohon Endgameen, niin sekin on kuitenkin aika iso etappi kuitenkin tehdä niin kuin tässä taas samaa roolia. Mutta Hugh Jackman kuitenkin teki Wolverinesta kautta Loganista semmoisen tosi ikonisen hahmon kuitenkin, että se, että jos kuitenkin Logan elokuvan aikajana mukaan Logan, eli Wolverine, menehtyi ja kuoli tosissaan 2029, niin tämä niin menee ihan eri timeline kuitenkin. Tämä seuraava niin tämmöinen varmaan takaumaversio. Mä oletan, tämä voisi ehkä olla ehkä jostain muusta X-Men-leffasta, missä se on mukana. Jos oikeasti Reynoldsilla Hugh Jackmanilla oikeasti riittää pokkaa, niin varmaan ne palaa hetkessä aikaa Originsin pariin ja tekee siellä tosissaan näitä harppauksia. Tosin, kaikki kuitenkin, jos et ole tosissaan nähnyt Deadpool 2, niin mild spoilers, leffa lopussa Deadpool saa semmoisen aikamatkustussysteemin käyttöönsä, jonka avulla sitten hän matkustaa sitten eri ajassa niin kuin, taaksepäin, muun muassa etsimään Ryan Reynoldsin käsiin kanadalaisesta kämpästään ja lukemasta Greenlander-skriptaa, missä tosissaan sitten Deadpool vaan pistää niin kuin, sitä ei lue enää. Not anymore, not in this timeline. Ja sitten tosissaan se, missä hän menee sitten X-Men Origins-elokuvan niin sanotun sisälle sitten ja tarjottaa sitten tätä fake Deadpoolia ja sitten niin nupilla ohtaa. Ja se on niin kuin silleen, että well, that's done. Mutta se ei tosissaan, että mikä niinku, mua tässä enemmän kiinnostaa tässä Deadpool 3 leffassa tosissaan, se, että tästä oikeasti puhuttiin jo koko ajan siitä lähtien, kun Disney tosissaan osti Foxin itselleen niinku, sen on niinku oikeudet näihin hahmoihin, mutta myöskin sille, että Disney niinku, käytännössä katsoen omistaa nyt tosissaan Foxin, niin se, että nyt on kuitenkin on mahdollisuus saada niinku X-Men-sankareita sun muitakin, mutta siellä on kuitenkin, muistaakseni Sonilta ja jostain muistakin tämmöisistä pienistä nimistä, niin paljon oikeasti tämmöisiä henkilöitä tai niinku hahmoja, joita ei vielä oikeastaan voisi käyttää kuitenkaan.
Mutta mä luotan siihen, että tämä Deadpool 3 oikeasti on semmoinen, mikä on tämmöinen niin kuin... Tässä voisi olla body cup-komediaa, bromance-komediaa, action-komediaa. Ja Kevin Feige on sanonut suoraan, että joo, tämä ei ole mitään silottua, tämä ei ole mitään PG-13 väkivaltahölmöilyä. Tämä on ehtaa pure R-rated meininkiä, mikä oikeastaan on Deadpoolin maailma. Eli koska sen tämän Sony ei lähde tätä tekemään, koska Sony oikeasti tekisi tämän näin, niin PG-13. Niin hän teki Venom-elokuvillekin. Fuck. Anyway, joo, mä odotan tosi innolla tätä näin, tätä kolmatta osaa, ja se tosissaan, että se on tällä tavalla ilmoitettu, niin oikeasti kertoo siitä, että Ryan Reynolds välittää tästä hahmosta jo jatkuvasti, ja itse ajattelin katsoa ensimmäisen ja toisen uudestaan, niin kuin, vähän niin kuin tälle pikkuvarauksella niin kuin valmistautuen kuitenkin, vuoteen 2024 on kuitenkin muutama tai parissa vuotta kuitenkin lisää enää aikaa. Tai vuosi ainakin, koska tämä kuitenkin seuraava vuosi sitten, mutta mä kuitenkin olen tyytyväinen tähän valintaan, ja tosissaan ohjaajaksi on valittu Sean Levy, joka teki muun muassa Hugh Jackmanin kanssa Real Steelin, ja muun muassa, mitäs muuta hän muuten, Sean Levy on oikeasti, sinänsä oikeasti hyvä ohjaaja, koska nimittäin kuitenkin hän on mukana ollut näissä Stranger Things-jutuissa, ja mä veikkaan, että hän jatkaa myöskin siinä polulla kanssa jonkun aikaa. Katsotaan sitten Sean Levy tosissaan teki myös Reynoldsin kanssa kaksi elokuvaa tänä vuonna. Hän teki tälle vuonna hän teki Adam Project ja sitten tosissaan tämä Free Guy. Free Guy tosissaan oli viime vuoden pätkiä. Hetkinen, mä katson tämän Sean Levyn CV niin kuin ohjaajana, koska nimittäin mä muistelen tosissaan, että täällä on aika muutamia mielenkiintoisia nimiä näiltä ohjaajana. Mennään tuonne Moviesin kohdalla. No tämmönen komedia kuin Big Fat Liar, mistä mä oon nähnyt varmaan pari kertaa tämän elokuvan. Tää oli aika semi-ok. Cheaper by the Dozen, Pink Panther, missä on tää Steve Martinin versio, josta mun mielestä aika parempi oli aika kakkonen, niin uudelleen katsottuna. Sitten Night at the Museum elokuvista 1 ja 2. Sitten Date Night, Real Steel, Internship ja totta kai Night at the Museum 3. Eli Free Guy ja Adam Project. Ja sitten tulevissa muun muassa löytyy Free Guy jatko-osa ja Starman The Fall ja sitten nyt ilmoitettu Deadpool 3. Eli mä luotan Sean Levyn kykyihin tässä vaiheessa. Mies on kuitenkin todistanut olevansa ehkä kanadalainen ohjaaja, sankari hänkin sieltä James Cameronin naapurissakin, että varmaan kuitenkin tulee tekemään hienon ja hienonlaisen Deadpool-elokuvan taas kerran jälleen. Se, että kuinka sitten paljon tähän suhtaudutaan sitten, niin mä katsoin muutamia reaktiovideoita ja aika moni oikeasti flippasi ihan totaalisesti, kun Hugh Jackman kävelee vaan taustalla ja sanoo lopussa, että yeah, sure. Niin, mutta people flipped. Mä en tiedä mikä mun reaktio oli vähän silleen, boy. Se oli vähän sellainen niin kuin madallettu innostus, koska nimittäin jos mä olisin nähnyt tämän vaikka tyyliin, en mä tiedä, jos oikeasti mulla olisi ollut tyynyn käytös siinä vaiheessa. Mä kyllä olin kyllä niin kuin makuasennossa, mutta mä en viittänyt silleen karjassa siihen tyynyn, mä olin vaan niin kuin silleen, että just keep it cool. Ja sitten mä rupesin katsoa sitä aamuisesta näitä reaktioita, people were like flipping, man. En mä ota ottaa, oikeasti. Tää on hieno homma ja näin. Hei, nyt taas pallo teille. Mitä mieltä itse olette tästä valinnasta, että Hugh Jackman is back as Wolverine? Ja minkälaista elokuvaa itse odotatte tältä elokuvalta sisällöllisesti? Minkälaisia kameoita odotatte tähän elokuvaan tulevaan? Mihin tarinaan tämä oikeasti liittyy? Onko tämä niin just tämä, mitä Koi Chandra meinaa ehdottaa, että Deadpool Kills Fox Franchise tai Fox Universe, Marvel's Fox Universe ja sitten oikeasti suurin kysymys, mikä mä haluaisin heittää teille on siinä vaiheessa, että voitaisko me saada Morena Baccarin takaisin tähän sarjaan? Oikeasti. She was the best part of the first movie ever. Ja
uusia soundtrackeja saa tähän saas kanssa mukaan, ja totta kai Negasonic Genius Warhead ja muun muassa tämä Colossus saas tullut kanssa messiin, ja totta kai Joe Binder tietenkin, mutta ehdottomia herkkupaloja oikeastaan haluaa tehdä, ja tehdä oikeasti semmoisen kunnon erikoisen Deadpool-elokuvan. Mä niin toivon, this is just my wish, mä niin toivon, että tässä olisi myös jotain semmoista, mitä löytyy tulevasta elokuvasta, mikä tehdään DC:llä, jossa näyttelee vasta tuore voitettu Oscar-voittaja, joka näytteli tämän kyseisen elokuvan roolin. Ja tähän kyseisen elokuvan on saatu mukaan myöskin nyt yksi tunnetumpia pop-lauleja mukaan tähän elokuvaan. Eli Deadpool 3. mun mielestä saisi olla ihan yksi musikaaliosuus. I'm just asking. Either way, ei mulla muuta. I'm happy. Are you? Leave your comment. Moi.